Voi ääni, ota vielä tämmönen tähän vaan mulle vuoksi. Huhhuh. Joo. Nyt alkaa seuraajia. Joo. Tehdäänpäs niin. Noin. Nyt seurattu. Joo, kiitos. En tiennyt nimittäin. Did not know that. Nämä on mun kynnet. Okei, jos mä nyt pistän, että kutsu lähetetty. Hakatkaa sydäntä tai jotain. Noniin, kuuluuko? Kuuluu. Noniin, mahtavaa. Jes, mä pistän vähän ääntä. No, sano nyt jotain. Haloo. Noniin joo, se on hyvä. Vähän ehkä pienemmälle. Noin, se pitäisi olla ihan jees. Noniin, miten menee? Loistavasti, tosi väsynyt vaan. Joo, mulla on loppunut noin mun aamulääkkeet, eli mä oon joutunut juomaan kahvia, joka on ihan hirveän makuusta, joten niin kuin hyi. Kahvi on loistava. En tykkää. En voi sietää itse sitä makua, sen takia mä oon pistänyt siihen kauramaitoon, että se ei olisi ihan niin kauhean makuusta, mutta kyllä sitä sentään juoda pystyy. Okei. Joo. Mä en ole sit mitenkään valmistautunut, mulla ei oikeastaan ajatusta, mistä me puhutaan, mutta jos sä heität kyssäreitä tai jotain. Sä ainakin sanoit, että sä odotat kovin tätä keskustelua. Niin, no mä olin käsittänyt, että tää olisi semmoinen, että me pidettäisiin äänes mikä on nainen keskustelu, mutta sitä ennen voidaan heittää semmoisia vähän kevyempiä aiheita, missä menee ehkä pari minuuttia per aihe, ja sitten mikä on nainen on todennäköisesti sitten vähän pitempi, niin se voidaan ottaa sitten myöhemmin. Joo, toki. Eka mulle tuli mieleen muuten, että näit sä sen uutisen siitä diabetes-balbinukesta? Ei, näin sivusilmää kyllä. Okei, joo. Mitä sä oot mieltä siitä? Ei mulla ollut siihen mitään vahvaa mielipidettä. Ei juurikaan. Mä en näe sitä ongelmana, mutta en mä näe sitä myöskään, en mä näe siihen hirveästi syytäkään, mutta mä oon aika neutraali sen asian kanssa. Niin mulla on se, että mä en näe siinä niinku mitään haittaa, mutta sit siinä ehkä niinku ton verran hyötyä. Mä näen aika paljon, miten ihmiset niinku ei tiennyt yhtään selkeästi, jotka niinku vastustaa sitä, ne ei tiennyt yhtään, mikä on esimerkiksi kakkostyypin ja ykköstyypin diabeteksen ero. Että ne oli vähän silleen niinku jännästi, että tuommoista selkeästi tarvitaan tuommoista niinku vähän tuommoista representaatiota, mutta joo. On siinä ero. Joo. No. Hetkinen, nuo uusimmat videot, mitkä nuo uusimmat videot oli liittyen johonkin... Teit sä body countista jonkun videon? Mä en ole siihen kommentoinut, mutta aikanaan on tehnyt kyllä. Entä, hetkinen, mistä tuo sun uusin video nyt oli? Eikö se oli siitä, ihme sanon nyt, niistä paljastavista vaatteista? Joo, toki niistäkin. Joo, se oli mun uusin oikeastaan. Joo, kyllä. Niin kuin sitä pidetään kontrollointina, jos haluaa, että oma daami ei paljastavasti pukeudu. Joo, niin se oli. Missä menee se raja, että milloin se on kontrollointi ja milloin se ei ole? No sehän riippuu ihan täysin pariskunnasta. Joku voi esimerkiksi kontrolloida sitä tai olla sitä mieltä, että ei edes legginsejä voi käyttää tai hametta, niin se alkaa menee vähän niin kuin, se on semmoinen raja, mikä pitää yhdessä sopia, ei siinä oikein pysty muut. Niin. Joku voi suostua Niitä, jos joku on vaikka sitä mieltä, että nainen pitää peittää myös kasvot, pitää käyttää burkaa, kyllä mä sanoisin, että se on kontrollointia. Siis naisen pitää olla se oma niin. Se onhan kinkkinen asia. Mä en ole, mun mielestä ne on sellaisia asioita, mitkä parisuhteessa on niin helppo keskustella. Ja ei siitä niin kuin, jos siitä tulee joku vääntö, että se ei millään niin kuin, ei kumpikaan pysty menemään vastaan, niin sit kannattaa hakea uusi kumppani.
Joo, toki, toki. Ja siis mä... Mulla on vaikea samaistua näihin. Pitää olla vähän erikoinen tilanne, että tästä tulee joku. Mä en näe minkä takia ne haluaisi hirveästi paljastella itseään. Kyllä se aika monella miehellä on suht samassa kohtaa se raja menee, että mikä on paljastavaa ja mikä ei. Mä en osaa sanoa. Kyllä mun mielestä niin kun, mä sanoisin siinä kohtaa, kun se näyttää nololta, että hän ei edusta itseään hirveän nätisti, että hän... Niin, kun se ei näytä edustavalta, kun se näyttää nololta ja huomiohakuisuudelta ja tällaiselta, niin sitten mä sanoisin kyllä, että hei, nyt on vähän nolo. Entä jos se nainen yleisesti vaan tykkää niin kuin näyttää kehon syystä tai toisesta ja tykkää, että hei, mä pukeudun nimenomaan itteeni valeten? Niin, toki. Silloin kun sä paljastat, niin sä et pukeudu kyllä itseäsi varten. Se itse sana on sellainen, että sä paljastat sen muille. Kyllä sä itsestä aina peilissä paljon, jos sä haluat. Niin, tai jos sä sitä ihan turhaa selittää, että sä pukeudut itseäsi varten, jos sä pukeudut tosi paljastavasti. Sä näytät itseäsi. Pukeutuminen on muille näyttämistä. Niin, mutta jos sä tykkää aina, jos sä tykkäät siitä, miltä sun keho näyttää, jos sulla on vaikka tatuointeja käsissä ja sä tykkäät niin kuin nähdä niitä koko ajan, ja jos sä vaan pukeudut vaan ne ainoastaan ittees valten, esim. Vaikka jos sä meet veden ohi ja sä näet ittees siitä heijastuksena, jos sä meet niin kuin ikkunan ohi, sä näet heijastuksena siitä ja tykkäät nähdä sun tatuoinnit, niin kyllä mä näkisin, että ihminen voi pukeutua ihan vaan itseään valten, vaikka se pukeutuu myös paljastavasti. On siis sekin osa. Ja jokainen saa pukeutua mitä haluaa. Toki, ehdottomasti. Onko se sun mielestä, teitkö sen videon, että sun mielestä siis se ei ole epävarmuutta, jos niin kuin ei halua, että kumppani pukeutuu hirveän paljastavasti? Ei välttämättä, se voi olla sitä, mutta ei se välttämättä ole. Esimerkiksi se voi olla sitä, että sä haluat suojella sun kumppani häpeä tai... Mun mielestä se on ihan normaalia sanoa kumppanille, että sä et nyt näytä hirveän hyvältä tossa. Se on aikamoista avoimuutta ja rehellisyyttä. Toki. Tai toki nyt sä näytät vähän huomioon. Joo, etenkin jos on niin kulttuurillinen normi, niin totta kai voidaan sanoa, että se on normaalia. Ootko valmis menee suoraan mikä on nainen keskusteluun, kun ei hirveästi ollut näitä alkuaiheita vissiin? Meillä oli tossa se, sä sanoit siihen videon, että sä oot jutella mun kanssa, kun mä sanoin, että mitä kahta asiaa mä en tekisi lapselle ikinä, oli se, että mä en lihottaisi sitä enkä vahvistaisi harhaluuloja. Harhaluuloja sukupuoleen liittyen? Niin, kyllä. Okei, ensimmäinen mä haluan kysyä, mikä on niinku se harhaluulo kautta valhemaailma, missä niinku transsukupuoliset tai ylipäätään transaktivistit elää? No, pystytkö sä itse siihen vastaamaan? Toi on aika itsestään selvä asia. Ei, mutta mä haluan, että sä sanot sen, niin mä voin niinku, sitä vastaan sitten kertoa, että minkä takia sinne ei ole harhaluulo. Siis heillä on harhaluulo siitä, mitä sukupuolta he on, jos mies luulee olevansa nainen esimerkiksi. Niin, mutta jos me mennään sun määritelmän mukaan, kun sä itse määrittelet sukupuolen biologisesti, yksikään transnainen ei koe olevansa biologisesti nainen, vaan antaa nimenomaan sille sukupuoli-identiteetille varaa ja kokee olevansa nainen sosiaalisesti, joten siinä ei ole... Niin? Biologisesti mikä? Mitä? Biologisesti mikä? Siis mä puhuin siis siitä, että transnainen ei koe olevansa biologisesti nainen. Eli mikä? Biologisesti mikä? Niin kysystä nyt muuten, mikä on nainen. Kyllä. Niin siis biologisestihan nainen tarkoittaa ihmistä, jolla on XX-kromosomit pääsääntöisesti ja näin päin pois. Mennään siis sun määritelmän mukaan, mutta mun määritelmä biologiselle naisille, mun määritelmä naiselle niin kun jakautuu kahteen eri osaan, se, että mitä tarkoittaa se sana nainen, ja sitten myös se, että mikä tekee ihmisestä naisen. Mun määritelmä naiselle sille sanalle on sukupuoli, jolta yhteiskunta niin kun odottaa feminiinisiä piirteitä, ja ihmisestä tekee naisen se, jos hän kokee olevansa nainen. Eli kokee olevansa mikä? Sukupuoli, jolta yhteiskunta odottaa feminiinisiä piirteitä. Eli siis kun hän kokee olevansa nainen, niin mikä hän on? Mikä hän kokee olevansa? Sukupuoli, jolta yhteiskunta odottaa feminiinisiä piirteitä.
Eli nainen on sukupuoli, jolta yhteiskunta odottaa feminiinisiä piirteitä. Kyllä, ja ihmisestä tekee naisen, jos hän kokee olevansa nainen. Mikä se sun määritelmä oli? Siis nainen on naaraspuolinen ihminen. Eikö toi ole synonyymi, vai onko toi määritelmä? Se on yleinen määritelmä. Se on ihan se määritelmä sillä. Mitä se pitää sisällään? Voimaisesti suurimman osan ihmisistä määritelmä naiselle, ja se on se virallinen määritelmä myös. Kyllä, mutta käsitteet sukupuolesta muuttuu historiallisesti jatkuvasti. No, en tiedä, mutta ei ole muuttunut. Niin, mutta se on aina sama asia ollut, ja se tulee aina olemaan sama asia. Niin, mutta meidän käsitys siitä ei ole silti todellakaan sama asia. Esimerkiksi kromosomit löydettiin vasta joskus 1800-luvulla. Silti meillä silloin... Aina naaraspuolinen ihminen. Me ei tarvitse mennä syvemmälle. Se on aina ollut se. Mutta niin jos me puhuttaisiin 50 vuotta sitten homoista, niin sen virallinen määritelmä olisi mielisairaus. Ei varmasti olisi. Olisi. Silloin se määritelmällisesti... ei olisi mielisairaus. Se luokiteltiin mielisairaudeksi, mutta se määritelmä ei todellakaan ollut mielisairaus. Se luokiteltiin mielisairaus... Se määritelmä on lähestulkoon sama silloin kuin nyt. Niin, mutta se luokiteltiin mielisairaaksi, eli siinä määritelmä oli silloin mielisairaus, mutta sen määritelmä, kun me ollaan menty... Ihan eri asia. Sama asia se oli kuitenkin. Luokitellaan se miksi tahansa, mutta se oli sama asia. Jos sun piti selittää, mikä on homoseksuaali, mikä on homo, niin sulla olisi sama määritelmä silloin kuin nyt. Toki niin, mutta silloin se oli pidettiin vielä, sairaus, koska silloin se määriteltiin mielisairaudeksi, mutta se yhteiskunta kehittyi siitä. Nykyään se on seksuaalinen suuntautuminen, jolla ei ole mitään tekemistä minkään sairauden kanssa. Mutta homoseksuaali oli täysin sama asia silloin, kun se on nyt. Sama kuin nainen oli täysin sama asia silloin, kun se on nyt ja tulee olemaan aina sama asia. Ja mies ei voi olla nainen. Määritelmät on silti muuttunut. Ja edelleenkin, kun sä sanot, että miehestä voi tulla nainen, niin jos puhutaan biologiasta, biologisesta miehestä ei voi tulla biologisesti nainen, eikä kukaan väitä niin. Kysymys on siitä vaan ainoastaan naisen määrittelystä, jos ihmiset määrittelee naisen nimenomaan... Suurin osa ihmisiä lähtee leikkiin mukaan. Niin, mutta kuuntele, jos transihmiset määrittelee naisen nimenomaisen sukupuoli-identiteetin sosiaalisen sukupuolen kautta, niin ei siinä ole olemassa mitään valhemaailmaa. Se olisi valhemaailmaa, jos väitettäisiin, että transnainen olisi biologisesti nainen, mutta niinhän kukaan ei tee. Mutta te lähdette sanaleikkeihin ja yritätte heittää biologiset naiset, siis transnaiset ja biologiset naiset saman sanan alle. Ja se ei käy suurimmalle osalle eikä tule käymään, koska meillä on sana nainen ja se on vain nainen. Sen takia on naisten urheilu, ei biologisten naisten urheilu. Koska emme tarvitse sitä. Me voidaan puhua naisista ja mä voin puhua transnaisista. Mutta me pidämme sanan nainen. Sinne ei hypi muita. Niin, mutta tiesitkö, että jos me käytäisiin... Transnainen ei ole nainen. Niin, se ei ole biologisesti nainen, eikä kukaan väitäkään sitä. Transnainen ei ole nainen. Nainen on eri sana. Nainen on biologinen nainen. Ja se on suurimman osan ylivoimaisesti. Suurin osa on sitä mieltä. Niin se, että suurin osa on mielestä se olisi totta. 50 vuotta sitten, jos me käytäisiin keskustelua homoista, niin suurin osa sanoisi, että se olisi sairaus. Joo, kyllä. Mutta tällä hetkellä suurin osa sanoo, että nainen on nainen. Biologinen nainen. Kyllä. Silloin kun joku sanoo, että hän on nainen, niin hän ei ole sitä. Se ei ole biologisesti sitä. Kyllä. Niin. Okay. Mikä oli tuo? Mites tämä, esimerkiksi urheilu, onko sun mielestä ok, että transnaiset osallistuu naisten urheiluun? Mä ajattelin, että me oltaisiin voitu puhua siitä myös vähän myöhemmin, mutta voidaan puhua siitä nyttenkin. Eikö se on hyvä tähän kohtaan laittaa? Mä saadaan käsiksi tämä. Riippuu missä vaiheessa hormonihoidot on
aloitettu, mutta mun mielestä tämä on niin pieni aihe, että voidaan vaikka sopia, että ei ole ok. Ja puhun vain ainoastaan siitä sukupuolen määrittelystä. No, eli okei. Okay. Sitten me ollaan siinä samaa mieltä, se on yllättävää. Joo, tai siis niinku, toi on vaan semmoinen keskustelu, mitä mä en niinku jaksa käydä silleen yleisesti, kun toi on niin semmoinen vähän niinku lillukappaleesi, mitä mä niinku en pidä silleen hirveän tärkeänä. Mä haluaisin kysyä tärkeimpiä keskusteluja, mikä liittyy tähän, koska se on todella tärkeää, ettei me päästä miehiä mukaankin saman naisten kanssa. Niin biologisia miehiä saamaan biologisten naisten kanssa. Niin mä sanoin. Niin. Sä voisit käyttää niinku sitä niinku korrektia termeä, mitä sulla niinku monta kertaa huomaa. Ei ole mitään korrekteja. Korrekti termi on mies ja nainen. Ei mun tarvitse tarkentaa biologinen mies, biologinen nainen, koska mä puhun miestä naisesta. Okei, osaatko määrittää sanan miehekäs ja naisellinen? Miehekäs, no se on maskuliininen ja naisellinen on feminiininen. Ja niihin on erilaisia, me tunnistetaan ne jotenkin. Mä oon sitä paljon pohtinut, miten me tunnistetaan ne. On tietynlaisia odotuksia. On feminiinisiä miehiä, on maskuliinisia naisia. Niin, mutta nehän on vaan synonyymejä. Maskuliininen ja miehekäs ja feminiininen ja naisillinen, nehän on vaan synonyymejä, mutta mikä se määritelmä sille on? Miten sä määrittelisit miehekäs? Mun mielestä miehekäs tai maskuliininen kuvaa niin kuin sosiaalisessa yhteiskunnassa niin kuin, piirteitä ja niin kuin, käytöstapoja ja vastaavia, mitä yhteiskunta pääsääntöisesti odottaa miehiltä. No, oikeastaan joo, kyllä. Niin, että niin kuin se, että mikä on maskuliinista täällä on ihan, ei ole välttämättä maskuliinista niin kuin toisella puolella maailmaa, ja se mikä on maskuliinista nytten, tässä ei ole välttämättä maskuliinista enää 100 vuoden päästä tai 100 vuotta sitten. Aika pitkälti se on ollut niissä on tiettyjä juttuja, mutta voiko sä antaa esimerkin, miten se olisi muuttunut? Miten se olisi muuttunut? No esim. Vaikka värit. Historiallisestihan niin kuin vaaleanpunainen nähtiin hyvin niin kuin maskuliinisena värinä, mutta nykyään sitä pidetään niin kuin tyttöjen värinä. Vasta joskus 40-luvulla alettiin niin kuin, vasta pitämään niin kuin vaaleansinistä nimenomaan poikien värinä ja pinkkiä tyttöjen värinä. Joo, kyllä, voi olla. Niin. Mulla oli äsken joku... Onko se jotain väärää? Mitä? Onko se jotain väärää, että pidetään niin? Ai se, että me eritellään niin kuin sukupuolen mukaan niin kuin värejä ja vaatteita ja semmosia. Mä näkisin, että siitä ei ole ainakaan mitään hyötyä. Mä näkisin vaan, että siinä on vain ainoastaan, on se sitten paljon tai vähän haittaa, mutta kuitenkin haittaa siinä mielessä, että silloin kun joku ihminen ei niin kuin mene siihen tiettyyn muottiin, niin sitä todennäköisemmin kiusataan. Niin. Se voi olla, niin. Mut meinaatko sä, että tämä asia tulisi jollain tavalla muuttumaan joskus? No siis tulisi olemaan kaikkien värejä. Uskotko siihen todella? Joo, tai ainakin toivon niin. Tämä on vähän niin kuin kysyä, että niin kuin, uskotko sä todella, että Suomeen tulee perustulo? Mä ainakin toivon niin. Ja ainakin niin kuin, pyrin omalla toiminnallani tekemään silleen, että niin kuin, ei olisi mitään poikien tai tyttöjen värejä tai poikien ja tyttöjen vaatteita. Niin kuin, olisi vaan niin kuin, ylipäätään vaatteita. Koet sä siitä, mitä poikien ja tyttöjen vaatteita aina. Se on ihan selkeä, koska me ollaan erilaisia. Aivan siis meidän rakenne on aivan erilainen. Niitä tulee aina olemaan ja se on ihan kätevää. Sitten ei ole mitään muuta kuin hyötyä, että on poikien ja tyttöjen vaatteita. Ja se ei ole oikeastaan se ei ole mikään ongelma. Ja kyllä pojat voi käyttää ihan hyvin pinkkiä. Ei se itsessään, kaikki värit on kaikille, se on ihan selkeä, mutta jotkut vaan painottuu enemmän pojille ja jotkut tytöille. Onko se sun mielestä hyvä juttu? Mun mielestä se on kiva juttu. Me ollaan erilaisia. Mikä siinä on hyödyllistä? Mä en tiedä suoranaisesti hyödyllistä, mutta mä en näe niin suuresti myöskään haittaa siitä. Ei se niin kuin... Koska niin kuin mä koen, että mä en näe siinä niin kuin yhtään hyötyä, mutta sitten mä näen niin kuin pienemmällä haittaa. Esimerkiksi, jos me puhutaan ylipäätään niin kuin
feminiinisistä asioista. Niin esimerkiksi vaikka voidaan puhua siitä, että kynsien lakkaaminen on semmoinen, mitä niin kuin tyypillisesti naiset tekee, mutta miehet ei. Jos Jani-niminen poika, 9B, pistää niin kuin kouluun kynsilakan, niin sitä todennäköisesti kiusataan siitä. Se on niin kuin se pieni haitta, mikä siinä saattaa tulla. Jos joku haluaa pistää kynsilakan, mutta pelkää sitä kiusaamista, koska kulttuurillisesti se ei ole niin kuin kauhean hyväksyttyä, niin se on niin kuin se pieni haitta siitä, mutta mä en näe siinä, mutta sitten, että mikä hyöty siinä on, niin mä vaan en näe sitä hyötyä. Niin musta tuntuu, että jos siinä on niin kuin tämän verran haittaa, mutta ei yhtään niin kuin mitään merkittävää hyötyä, niin sitten mä näen, että plus miinus nolla, että se on vaan niin kuin nettonegatiivista, että meillä on tämmöisiä sukupuolittuneita vaatteita tai värejä tai niin kuin semmosia. Keksitkö mitään hyötyä siitä? Niin kuin mistä? Siitä, että meillä on sukupuolittuneita semmoisia vaatteita tai käytöstapoja tai semmoisia. Että meillä on odotuksia eri sukupuolille. No jos puhutaan pelkästään vaatteista, niin se on vaan hauskaa. En mä näe siinä. Se on vaan luonnollisesti mennyt, niin ei ketään pidä sitä oikeastaan ongelmana eikä ole pitänyt. Se vaan on mennyt niin ja me tykätään olla erilaisia. Myös naiset tykkää viestiä eri tavalla kuin miehet. Tuoda itseään ilmi eri tavalla kuin miehet. Me ollaan vaan erilaisia olentoja. Onko sun mielestä luonnollisuus hyvä asia perustella jonkun asian hyvyyttä? No, voi se olla. Se voi olla jopa terveellistä meille olla maskuliinisia miehille. Voisiko se olla silleen, että luonnollisuus itsessään ei tee asiasta hyvää tai pahaa, se on vaan ominaisuus, mikä kertoo, että onko jokin asia tullut luonnostaan. Esimerkiksi mun mielestä luonnollisuudessa ei ole automaattisesti mitään pahaa tai mitään hyvää, näin ollen se ei ole mikään oikea perustelu minkään asian puolesta tai myöskään mitään asiaa vastaan, jos jokin on luonnollista. Luonnollisuus on yleensä esimerkiksi, me voidaan ottaa esimerkiksi ruokavalio, jossa on hyvin luonnollinen ihmiselle, niin se on myös hyvin terveellinen ihmiselle, koska luonto yrittää pitää ja lisäännyttää meitä. Niin se kaikki luonnollinen on yleensä semmoista, mikä on toiminut. Niin, mutta siis tiedätkö, tässä me tullaan siihen, että se terveellinen ruokavalio ei ole terveellistä sen takia, koska se on luonnollista, vaan sen takia, koska se on terveellistä. Siinä luonnollisuus on vaan ominaisuus, mikä ei kerro, että se on hyvä. Esimerkiksi kysymys, onko hyvä asia, että mä oon tällä hetkellä elossa? Onko? On totta kai. Joo, se ei ole luonnollista. Mulla on ykköstyypin diabetes, mulla pitää insuliinipumppu tällä hetkellä elossa. Jos mä otan sen irti mun kehosta, mikä olisi nimenomaan luonnollista, niin mä kuolisin ehkä about viikon päästä. Niin sehän on täysin luonnotonta, se ei ole luonnollista elossa. Mitä? Se auttaa sun kehoa toimimaan luonnollisesti. Toi on erikoinen esimerkki tähän kohtaan. Ei, mutta se on silti 100% luonnotonta. Luonnollista olisi se, että... Mikä mun pointti oli se, että kun on joku luonnollinen asia, niin se on yleensä hyväksi todettu, koska se on luonnollista ja koska se on toiminut meillä. Sen takia me ollaan tässä. Sen takia me lisäännytään ja niin. Jatketaan lajia. Tässä me tullaan, jos meillä on luonnollisia asioita, jotka on myös haitallisia, esimerkiksi se, että mä olisin kuollut 11-vuotiaana, kun mulle todettiin se diabetes, se olisi ollut nimenomaan luonnollista, niin sitten se kertoo just sen, että luonnollisuus itsessään ei ole tapa perustella jotain asioita puolesta tai vastaan, se vaan on ominaisuus. Esimerkiksi se ruokavalio, terveellinen ruokavalio olisi luonnollista, mutta se ei ole hyvä sen takia, koska se on luonnollista, vaan ihan jostain muista syistä sen takia, koska se auttaa meitä selviytymään parhaalla mahdollisella tavalla. Näin ollen, jos mennään takaisin niihin sukupuolirooleihin ja vaatetuksiin, vaikka se olisi tapahtunut luonnostaan, niin mitä hyötyä siitä on, koska luonnollisuus itsessään ei ole mitään hyöty eikä haittaa. Onko sun mielestä, joo, no me vähän karkastanut pitkälle sieltä, mistä me lähdettiin, mä itse asiassa muista, mistä me lähdettiin. Naisten urheilusta muistaakseni taisi olla. Ja siinä me oltiin samaa mieltä. Että ei ole hyvä, että mä vaan en jaksa keskustella siitä yleensä.
Miksi? En mä tiedä. Se vaan on mun mielestä tylsää, etenkin jos me puhutaan vaan ainoastaan niin sukupuolen niin määrittelystä. Niin, se on yksi suurimpia ongelmia sen takia. Se on yksi suurimpia. Mitä muita ongelmia on? Se, että miehet pääsee naisten vessoihin, se on toinen ongelma. Se, että miten se on ongelma? Yleensäkin, että meidän älykkyyttä pilkataan sillä, että mies voi olla nainen, se on yksi ongelma, mutta se on vähän pienempi. Mutta suurin ongelma on varmaan just tämä pukkareihin pääsy, vessoihin pääsy. Miksi se on ongelma? No en mä halua miehiä naisten vessaan, enkä halua miehiä naisten pukkari myöskään. Pitäisikö sun mielestä transnaisten mennä miesten vessaan? Transnaisten mennä miesten vessaan, kyllä. He on miehiä, kyllä. Ja transmiesten pitäisi mennä sun mielestä naisten vessaan? Siis miesten pitää mennä miesten vessaan ja naiset naisten vessaan, kyllä. Mutta sä tiedät, mitä mä tarkoitan, että transmiehet pitää sun mielestä mennä naisten vessaan? Kyllä. Okei. No, tiedätkö, kuka on Buck Angel? Tiedätkö, kuka on Buck Angel? En. Joo, se on yksi transmies, joka näyttää semmoiselle keskivertoiselle. Joo, se näyttää semmoiselle moottoripyöräjengillä. Se on kalju, sillä on partaa, sillä on isot lihakset, tatuointeja. Ja tiedän, siinä ei niinku... Kyllä, joo. Joo. Olisiko sun mielestä hyvä, että se menee naisten vessaan? Hän on nainen, niin kyllä. Voi olla hyvin hämmentävää hänelle ja pelottavaa naiselle, mutta hänen pitää sinne mennä. Niin, koet sä, että se on niinku parempi kuin se, että transnainen, joka niinku näyttää paljon enemmän naiselta ja todennäköisesti myös peittää omat genitaalit siellä pukkarissa, niin koet sä, että siitä, että Buck Angel menee niinku naisten vessaan, niin siitä on jotenkin niinku vähemmän haittaa kuin siitä, että transnainen menee naisten vessaan? Haluatko sä, että mä menen naisten vessaan, jos mä meikkaan ja pistän perukin ja ajan mun viikset? Haluatko sä, että mä menen naisten vessaan? Mä haluan, että sä menet siihen... Sillä ei ole mitään merkitystä, miltä sä näytät. Et sä voi mennä miehenä naisten vessaan. Sä voit naamioitua naiseksi, mutta älä mene naisten vessaan. Tuossa ei ole mitään järkeä. Se on aivan sama, vaikka ne olisi gorillapuku päällä. Kyllä varmasti pelottaa naisia, mutta jos hän on nainen, niin hän menee naisten vessaan. Niin, jos on biologisesti. Se ei tee susta miestä millään tavalla, että sä käyt leikkauksissa ja pumppaat itseäsi hormoneja. Se ei tee susta miestä. Niin, ei tee biologisesti miestä. Siis miestä, kyllä. Ja vessatkin pitää puolittaa biologian mukaan. Minkä takia? Minkä takia on hyvä, että meillä on niin kuin erikseen vessat? Mitä sä veikkaat? Mä en tiedä, mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä. Eli sun mielestä kaikki sama vessa? Toki. Eka tietenkin unisex-vessat. Pieni tyttö jossain, sulla olisi pieni tytär ja hän lähtisi kauppakeskuksessa vessaan, niin se on ihan sun mielestä ok sitten päästä hänet sinne. Eikö se olisi ihan, siellä on miehiä ja naisia? Niin mikä ongelma siinä olisi? Tätä mitään ongelmaa. Ei mitään ongelmia voi olla. Mä nimenomaan kysyn, mikä ongelma siinä olisi? Tai otetaan vielä ekstriimimpi, että mennään sinne pukkariin. Sä päästäisit kaikki samaan pukkariin. Vai tuleeko siinä sun raja vastaan? Niin. No ei pitkällä aikavälillä. Siis tällä hetkellä, kun meillä on niin kuin jaettu niin kuin erikseen miehet ja naiset, niin tällä hetkellä pitäisi eka ottaa niin kuin erikseen unisex-pukkarit, unisex-vessat, ja sitten jos huomataan, että pian ei tarvita enää vessaa, koska meillä ei ole aina jaoteltu edes vessoja niin kuin sukupuolien mukaan. Ensimmäiset sukupuolit, niin kuin erikseen miesten ja naisten vessat oli vasta joskus 1700-luvun Pariisissa, ja vasta joskus 1800-luvulla ne niin kuin Jenkeissä yleistyi. Okei, mutta mä puhuin nyt pukkareista. Niin, ja pukkareissa melkeinpä sama juttu. Mä en ymmärrä, mikä siinä olisi ongelmaa, jos meillä on vaan niinku semmoissa jos meillä on vaan kulttuuri sanonut, että me niinku jaetaan tälleen, koska jos puhutaan vessasta, niin siellä tehdään vaan tarpeet, pestään toivottavasti kädet, ja se on siinä. Ei kukaan niinku tee siellä mitään ihmeempiä. Mikä teillä vassareilla on niin kova hinku saada meidän nuoria tyttäriä miesten kanssa samaan pukkariin? Mikä se hinku on saada nämä kaikki yhteen? Te ette näe näissä mitään ongelmakohtia.
Koska tällä hetkellä ei ole mitään ongelmaa. Kukaanhan ei pidä ongelmana sitä, että on naisten ja miesten bukkari. Muuta kuin te. Niin, mutta tiedätkö mitä? Mä menen takuuseen siitä, että ihmiset pitäisi 100% ongelmallisempana sitä, että transmiehet menee naisten bukkaihin kuin sitä, että transnaiset menee naisten bukkaihin. Ai siis, että sun näköinen tyyppi menisi naisten bukkaihin, niin naiset ahdistuisi siitä muka niin kuin vähemmän kuin siitä, että joku Blair Whitein näköinen tyyppi menee naisten bukkaihin. Kun ihmiset ei edes tunnista, että onko kyseessä transihminen suurimmassa osassa tapauksissa. Varmasti ahdistuisi, jos mun näköinen tyyppi menisi naisten bukkariin. Aivan varmasti. Nimenomaan. Ahdistuisi. Nimenomaan. Joo, kyllä. Niin. Ja todennäköisesti transmies näyttää paljon enemmän sulta kuin keskiverto naiselta, koska transmiehet pyrkii näyttämään aika maskuliiniselta. Joten näin ollen, sä sanoit, että transmiesten pitäisi mennä... Mitä? Suurin osa on sitä mieltä silti, että vessat sekä pukkarit pitää jaotella biologian mukaan. On se ahdistavaa ja hyvin hämmentävää. Tulee naisen näköinen mies missä tahansa vastaan. Mutta siellä varsinkin, ja se hämmentää, mutta se... Kukaan mutta transihmisiä ei lähtökohtaisesti tunnista siitä, että ne olisi transihmisiä. Ne yleensä tunnistetaan vaan sitä, että ne on, transnaiset tunnistetaan suurimmassa osassa tapauksessa niin kuin naiseksi ja transmiehet niin kuin miehiksi. Sen takia, koska ne yleensä pyrkii niin kuin ilmentämään itteensä mahdollisimman niin kuin sen sukupuolen mukaan, mihin ne identifioituu. On hyvin harva transihminen, ketä niin sanotusti huijaa mua ulkonäöllä. On hyvin harva. Se on täyttä valehtelua. Niin. Heidät pystytään lähestulkoon aina tunnistamaan heidän oikea sukupuolensa. Onko mä sis vai trans? Sen näkee naamioina pian. Onko mä sis vai trans? Onko mä sis vai trans? Sä oot nuori jätkä. Niin, onko mä transmies vai sismies? Siis sä oot nuori jätkä. Sä oot nuori mies. Tälleen kun jos mä joudun tunnistamaan. Kuuluisiko mun mennä naisten bukkailiin vai miesten bukkailiin sun mielestä? Miestä. Miksi? Tällä, mutta eihän sillä ole mitään merkitystä. Jos mä oon väärässä, niin sillähän ei ole mitään merkitystä. Jos sä nyt paljastuisit, että sä ootkin oikeasti nainen, niin sit sun pitää mennä naisten bukkariin. Sä voit huijata mua, mutta näin se pitää mennä. Niin, mutta sä tajut, että mä oon siis cis-sukupuolinen, kyllä, mä en ole trans, mutta keskiverto transmies näyttää paljon enemmän mieheltä kuin minä. Ei. He voivat yrittää maskuliinisia juttuja. He yrittää pukeutua yleensä just ylikorostuneesti nahkatakkiin ja bikerityyliin tai jotain tämmöistä, ajaa päänsä kaljuuksia ja kasvattaa paron, mutta pääosin tunnistaa kyllä. Ja sut oli myös helppo tunnistaa nuoreksi jätkäksi. Tuo on vain yksi myytti ihmisistä, niitä ei todellakaan tunnista. Ainoat, missä todennäköisemmin tunnistaa, on se, jos on alasti, koska suurin osa transihmisistä ei hae sukuelinkirurgiaa. Mutta siis pääsääntöisesti, jos kadulla kävelee transihminen, siinä ei todellakaan tunnista, että se on trans. Se on vaan niin kuin yksi tosi yleinen myytti transihmisistä. Ei se ole mikään myytti. Miten sä todistat sun väitteen nyt oikeaksi? Toi on vaan sun väite ja mulla on mun väite. Niin, mutta säkin oot väittänyt sen, että transihmiset tunnistaa. Miten sä sen perustelet? Ihan kokemuksella, mutta tää on nyt sanaa vastaan. Kokemuksella, mutta mistä niin sä voit tietää? Varmasti on transihmisiä, jotka pystyy huijaamaan mua. Se on ihan selkeä. Esimerkiksi Thaimaassa voi käydä monelle huonosti, mutta suurimmaksi osaksi tunnistaa, koska meillä on aika selkeät feminiiniset ja maskuliiniset, myös kasvonpiirteet, luusto, kaikki. Sitten jos menee leikkelemään, silpomaan itseänsä, niin sitten se on vielä vaikeampaa, sä voit huijaa vielä enemmän. Mutta eihän sillä loppujen lopuksi mitään merkitystä, huijaaksa vai ei, kun siellä on se totuus kuitenkin. Niin totuus on se, että on biologisesti mies tai nainen tai intersukupuolinen, mutta silti se ei ole mitenkään valhemaailmassa elämistä, jos silti kutsuu transnaista naiseksi, koska transnainen määritelmällisesti on biologisesti mies, jos on vaan eri määritelmä sille, mikä on nainen. Mutta kuka päättää sen, mikä on nainen?
Mitä? Kuka sen päättää, että mikä on nainen sanana? Kuka sen päättää? En mä tiedä, ihmiset voi itse määritellä sen, mikä on nainen. Joo. Ja jos eikö yhteiskunta päätä sitten, että miten me puhutaan, mikä on jääkaappi, mikä on tuoli, mikä on nainen? Joo, toki. Mutta ihmisillä on silti omat Kyllä. määritelmät sille, mikä on nainen. Voi olla, mutta suurimmaksi sen takia siitä ei loukkaannuta tai mitään tahansa muuta, jos mä sanon miestä naiseksi tai naista mieheksi. Ja mä en valitettavasti transnainen ei ole nainen minunkaan sanastossa. Se on ihan eri asia. Niin, Mun ei tarvitse muuttaa mun sanoja sen takia. Ja mun ei tarvitse tarkentaa aina, että mä puhun biologisesta naisesta. Eikä kenenkään muu. Mä haluan kysyä sulta edelleen, että sun määritelmä naiselle on siis naaraspuolinen ihminen. Niin mitä se muun muassa sisältää? Niin kuin mitä piirteitä? Mä tiedän, tarviiko sitä niin hirveän tarkkaa. Se on niin itsestään selvää. Mä oon niin kyllästynytkin siihen keskusteluun. Nainen voi pääsääntöisesti luonnostaan saada lapsia. Se on oikeastaan siinä. Pääsääntöisesti luonnostaan voi saada lapsia. Eli ei välttämättä pysty saamaan lapsia, jotta olisi nainen. Siis jos on jotain mennyt väärin, niin. Mutta luonnostaan voi. Se on se, mikä nainen on. Naisella on myös naisen sukuelimet, XX-kromosomi. Esimerkiksi. Jos pitää tarkentaa koko ajan. Me ei tarvitse kromosomista puhua, koska me ollaan pystytty määrittelemään nainen jo niin kauan, niin me tiedettiin mistään tämmöisestä. Nimenomaan naisen määrittely niin kuin muuttuu ajan myötä. Luonnostaan naisella on kohtu. Luonnostaan naisella on naisen sukuelimet, naisellisia piirteitä. Nainen on yleensä vähän pienempi. Yleensä, ei aina. Kyllä. Nainen on aina heikompi. Poikkeuksiahan löytyy, joten esimerkiksi jos me puhutaan niin kuin biologisesta naisesta, joka esimerkiksi pystyy synnyttämään, mutta hänellä on silti XY-kromosomit, niin onko hän sitten nainen vai intersukupuolinen vai mies? Mitä? Te teette aina tänne, te vedätte sieltä jonkun niin pienen poikkeuksen, mutta sillä ei ole mitään merkitystä tähän asiaan. Mä huomaan itsessäni, että mä oon hyvin kyllästynyt tähän keskusteluun. Mutta vastaa silti kysymykseen, jos sä sanoit, että se on tosi selkeä, joten niin silloin pitäisi nimenomaan näihin todella harvinaisiin poikkeuksiin, joka on noin 1-2% ihmisistä kuitenkin, niin niihin pitäisi silti pystyä vastaamaan. On mies nainen ja on poikkeuksia, mutta luonnostaan nainen on nainen ja luonnostaan mies on mies. Ja siinä määritelmässä on tietyt asiat, mitä ne ovat. Ei siinä tarvitse sen enempää. Sitten jos on jotain poikkeuksia, niin se lääkäri... Se riippuu paljon. Mä en tiedä, se on ihan lääkärin juttu. Onko ne miehiä, onko ne silti niin kuin miehiä vai naisia, vai onko ne siis jotain muuta, mitä sä vaan et tiedä? Mitä sä niin kuin ajat, mitä he ovat sun mielestä? Puhutaan intersukupuolisista. Joo, se on mutaatio. Niin, mutta silti sukupuoli. Ei se ole kolmas sukupuoli esimerkiksi, jos sä sitä haet. No, mitä ne, okei, onko ne sitten, eli ne sitten on joko miehiä tai naisia. Joten jos puhutaan ihmisestä, joka pystyy synnyttämään, mutta hänellä on XY-kromosomit, niin onko hän mies vai nainen? Mitä sä oot mieltä? Mitä lääkäri olisi mieltä? Mä en tiedä. Mä kysyn sulta. Mä kysyn sun määritelmää. Ja mä vastasin, että mä en tiedä. Mä en osaa edes itse asiassa tässä ajatella sitä. Okei. Koska niin kromosomithan on semmoinen, mikä me tiedetään vaan ja ainoastaan niin kuin, mittaamalla, tai siis niin kuin testauttamalla niin kuin verikokeilla. Ja suurin osa ei edes tiedä, niin kuin mitkä kromosomit on. Mäkään en tiedä, mitä kromosomeja niin kuin multa löytyy. Joo, mutta sä tiedät, että sä oot jätkä. Mä tiedän, että sä oot jätkä. Niin, mutta mistä sä sen tiedät? Mä tunnistan sen. Mä oon jätkä. Mä en ole jätkä. Kasvonpiirteistä. Mitä? Kasvonpiirteet. Niin, mun tämä jätkyys, mun miehuus ei ole niin kuin mun mielestä siihen sidoksissa, että mitä multa löytyy housuista, vaan mä oon jätkä sen takia, koska mä koen olevani jätkä. Ei se ole siitä, vaan mä tunnistan sen. Sä oot hieman feminiininen kylläkin, mutta sä olet jätkä ja mä pystyn tunnistamaan ja suurin osa pystyy tunnistamaan.
Miten mä oon feminiininen? Ihan kysyn mielenkiinnosta. No, se on semmoinen, miten, no sä ensinnäkin käytät kynsilakkaa jostain syystä, sulla on sellaisia tapoja, mitkä mä tunnistan feminiiniseksi. Istuma-asentoja. En mä millään pilkalla tarkoita, mutta se on vaan näin. Joo. Okei, tai siis joo, kynsilakka joo, mutta toi tuli uutena se, että istuma-asento olisi feminiininen. Puhetapa on myös ilman feminiininen, siinä on semmoista korostusta, minkä mä huomaan feminiiniseksi. Näinpä, että aika moni muu pystyy sitä samaa mieltä. Joo, varmaan joo. Onko musta maskuliinisia piirteitä? Kasvonpiirteet, ääni, se on se, miksi mä näen sut miehenä, jotain siinä on luonnollista. Me tunnistetaan kasvoja myös hyvin. Ihmisethän tunnistaa tosi hyvin kasvoja. Me nähdään kasvoja siellä, mistä niitä ei ole. Toki, mutta siis... Meillä on jotain luonnollista, mitä me tunnistetaan feminiini, miten me tunnistetaan nainen ja mies, koska me halutaan lisääntyä luonnostaan. Ja siihen tarvitaan mies ja nainen. Niin se on vaan jotain tosi... Niin, mutta jos mä tekisin silleen, että mä pistäisin meikkiä, ja mä pistäisin vaikka... En tiedä välttämättä hiuksista. Ja mä pistäisin vaikka hameen päälle ja kävelisin kadulla, niin kukaan ei tunnistaisi, että mä olisin mies. Aivan varmasti tunnistaisi. Saisit meikattu mies hameessa. En mä kyllä silleen usko. Jos mä kävelen silleen tietyllä tavalla, jos mä kävelen tietyllä tavalla ja niinku, silleen, sä itekin sanoit, että mulla vaan ainoastaan kasvonpiirteet ja ääni, mitkä on musta niinku maskuliinisia. Joten jos mä niinku pistän meikkiä ja näin ollen mun kasvoissa tulee erilainen, jos mä vaan on hiljaa tässä tälleen, niin sä todennäköisesti olettaisit, että mä oon nainen. Ei siis, mä näkisin, että siinä on mies mekossa, tai sit, jos sä pistäisit ihan parastas, sanotaan, että ihan parastas joku meikkitaituri vetäisi, niin varmaan hyvin epäviettävän näköinen nainen. Ehkä. Niin, mutta siis esimerkiksi yleiset niin Snappi tai semmoiset, tiedätkö, Snappi ja TikTok-filterit, jotka tekee sen, että miltä nainen näyttäisi, jos se olisi mies, tai mies näyttäisi, jos se on nainen. Ja sitten siinä ei muutu mitkään kasvojen rakenteet, siinä vaan muuttuu vähän se, että mitä niin kuin kasvoissa on. Ja sitten hiusten pituus muuttuu pikkasen. Ja sitten huomataan, että niin kuin, toi mies näyttää tämän filterin mukaan ihan täysin naiselta, ja nainen näyttää täysin mieheltä. Ne filterit muuttaa paljon enemmän kuin sitä. Jos mä nyt vaan meikkaisin ja ajaisin mun viikset ja kasvattaisin tukan, ja mä olisin mies mekossa. Ei se sitä muuta. Jos on tosi feminiiniset kasvonpiirteet, niin kuin poikkeuksia on jollakin miehellä, niin se voi aika hyvin. No esimerkiksi Taimaassa, kun on ladyboyta. Taimalaiset miehet, niillä saattaa olla vähän enemmän feminiinisiä piirteitä kasvoissa. Niillä on paljon helpompi naamioitua. Niin, Thaimaassahan feminiinisyys ja maskuliinisuus on, niin kuin, nehän käsitetään eri tavalla. Siellä todennäköisesti, kun me puhutaan siitä, että siellä on feminiinisiä kasvonpiirteitä, mutta siellä ne nähdään maskuliinisina. Thaimaahan on yksi niistä niin kuin, maista, missä niin kuin, transihmisten niin kuin, representaatio ja kaikki on niin kuin, paljon enemmän edellä kuin mitä länsimaissa. Siellä niin kuin, transsukupuolisuus on tosi hyväksyttyä, siellä on kolmas virallinen sukupuoli ja siellä niin kuin, siellä ehdottomasti, jos kysytään, että onko transnainen nainen, niin todennäköisesti suurin osa sanoo, että totta kai transnaiset on naisia. Jos sä menet Taimaaseen ja kysyt, että onko transnainen nainen, ihan keneltä vaan, niin mitä, siis he vastaa näin vai? Joo, siis siellä on transoikeudet ja niinku, transasiat niinku, paljon edellä länsimaita. Niinku, reippaasti edellä. Ollaan, niinku, puhutaan vuosikymmeniä. Mitä? Ei edellä, vaan vasemmalla. Se ei ole edistysaskel missään muotoa mun mielestä, että no, jatka vaan. Niin, mä ajattelin tulla vaan fun factina, kun muistaakseni sä oot jossain vaiheessa sanonut, että tää on länsimainen niin kuin juttu, tää niin kuin, transoikeusjuttu, koska Matt Walsh kävi jossain Afrikan maassa ja siellä nautettiin asialle, mutta jos Matt Walsh olisi käynyt siellä Thaimaassa, niin siellä olisikin sanonut, että joo, ihan normaali, että sukupuoli-identiteetti on paljon merkittävämpi kuin biologinen sukupuoli. Mihin sä perustat tämän? Sen takia, koska näin asiat ovat Thaimaassa. Joo. Tää on mulle ihan uusi tieto, että Thaimaassa miehet voi olla naisia. Joo, kannattaa tutustua asiaan.
Kannattaa tutustua asiaan. Ja siis niin kuin, se, että Matt Walsh käy jossain köyhässä Afrikan maassa, ei ole minusta kauhean hyvä, jos se Afrikan maa keskittyy siihen, että pitäisi saada ruokaa ja puhasta vettä, kun länsimaat dumppaa jatkuvasti roskia niin kuin, Afrikan maihin, niin ei se ole mitenkään ihme, että siellä ei kauheasti sukupuoli-identiteeteistä puhuta. No, ei varmasti puhuta. Niin. Vähän niin kuin jos siellä kysyttäisiin, että onko homous ok, niin varmaan siinäkin sanotaan, että ei todellakaan ole. Vaikka länsimaissa sanotaan, että on ok. Mm. Tuoda. Vähän hidasta. Tämä oli toki vähän hidastempoista, koska on vähän myöhään ja muakin kyllä vähän väsyttää. Olisiko ollut vielä jotain aiheita? Mikä sun mielestä ok? Mä kysyin Esteriltä silloin, mites mä kysyisin häneltä, että laittomasta maahanmuutosta. Niin mitä siitä? Hän ihmetteli, mitä on laiton maahanmuutto ja rikollinen. Sori, kuuluuko? Halo. Kuuluu. Niin mitä siitä? Onko laiton maahanmuuttaja rikollinen? Jos joku on laittomasta, onko hän rikollinen? Muistaakseni te puhutte Jenkeistä. Puhutaanko me Jenkeistä vai Suomesta? No puhutaan Suomesta, että jos täällä on laiton maahanmuuttaja, niin onko hän rikollinen? No siis riippuu miten me nyt rikollinen määritellään. Kysymys, onko no, se kysymys semmoinen... En mä oikein tiedä. Mun mielestä jos sä vaikka niin kuin varastat kaupassa tai ajat punaisia päin, niin sä oot siinä hetkessä todennäköisesti rikollinen, mutta jos sä et tee sitä enää, niin sitten jos sä teet aktiivisesti jotain rikollista tai pyydät niin kuin aktiivisesti hyötymään rahallisesti jostain rikoksesta, niin se on mun mielestä ehkä niin kuin rikollinen. Eli voidaanko me sopia, että rikollinen on joku, joka rikkoo lakia? Meillä on yhteinen laki täällä. Ja rikollinen on semmoinen, joka rikkoo lakia. Joo, ja niin, ja sitten rikollinenhan muuttuu sen mukaan, että mihin maahan mennään. Esimerkiksi homo on Saudi-Arabiassa. Pysytään Suomesta. Pysytään Suomessa. Niin, siis, rikollinen on sellainen, joka rikkoo lakia. Joo, toki. Mutta tähän puhuitte Jenkeistä silloin. Jenkeissä asiat on vähän eri. Joo, mutta me puhutaan nyt Suomesta. Eli onko laiton maahanmuuttaja rikollinen? Toki, mutta Suomeen pääsee laillisesti, joten se laiton maahanmuutto ei ole Suomessa mikään oikea ongelma. Ei se olekaan, niin on hyvin vähän, mutta onko sun mielestä, jos täällä on nyt joku laiton maahanmuuttaja tällä hetkellä, niin onko hän rikollinen? No siis joo, toki. Mutta siis jos puhutaan niinku etiikasta, niin se, että joku rikkoo lakia, ei automaattisesti tee sitä pahaa ihmistä välttämättä. Esimerkiksi niinku, jos mä menen aktiivisesti... Pitääkö rikollista rangaista jollain tavalla? No niin, mä itse vasemmistolaisena uskon enemmän kuntoutukseen ja mä pidän sitä enemmän, että rikollinen tarvii todennäköisesti apua. Todennäköisesti rikollinen tarvii just sitä, että se pääsisi niin kuin, mahdollisimman helposti laillisesti maahan, mutta mä muistan edelleen, te puhuitte Jenkeistä ja Jenkeihin ei pääse laillisesti ei mennä sinne, vaan jos tänne tulee nyt, eli sä voit tulla tänne laittomasti Suomeen, ja sen jälkeen sut pitää kuntouttaa. Niin, riippuen siitä, että miten sä tuut laittomasti Suomeen, koska Suomeen pääsee laillisesti. Sä voit tulla Suomeen laillisesti paljon helpommin kuin laittomasti. Toisin kuin Jenkeissä sä et pääse etelälaillisesti. Mä haluan päästä sun ajatusmaailmaan. Kuvitella, että tänne ei pääsisi. Ihan niin helposti. Että vähän pistettäisiin... Mutta siellä olisi joku, joka tarvii oikeasti, haluaisi muista maista tulla tänne Suomeen meille. Mutta me ollaan vähän rajoitettu, että ei älkää kaikki tulko, ei tänne mahdu. Ei meillä ole varaa. Niin hän hyppäisi tänne kuitenkin, hän tulisi tänne salaa, sovitaan näin. Niin pitäisikö häntä rangaista vai haluatko sä mennä kuntoutukseen? En mä tiedä, riippuu tilanteesta. Tämä tilanne on hän on tänne salaa. Kyllä sun pitäisi, jos sä oot kiinnostunut asiasta, joka vastaa tähän. En tiedä, jos toinen on tilanne, mun mielestä pitäisi muuttaa sen niin omaa lakia. Ja se pitäisi ohjata siihen lailliseen prosessiin. Laki on nyt tämä. Mitä? Eli tänne tulee laiton maahanmuuttaja. Pitääkö häntä rangaista? Joo. Se pitäisi ohjata siihen lailliseen prosessiin. Pakottaa lailliseen prosessiin mahdollisesti vaikka.
Eli esimerkiksi vankilaan. En mä tiedä, tarviiko vankilaa välttämättä. Niin kuin esim. Vaikka, jos, vähän sama, jos sä näpistät, et tuommoisesti joutu vankilaan. Mieluummin niin kuin, ohjausta vaikka sosiaalitoimistoon, että minkä takia sä varastat, jos sä oot köyhä. Eli sä tulet tänne Suomeen laittomasti, ja sut ohjataan sosiaalitoimistoon, että minkä takia sä teet tämmöistä? Niin, vaikka. Ja sitten ohjataan siihen lailliseen, sillä kansalaisuutta. Tämä on aivan mahtavaa. Kyllä tänne halutaan tulla, jos tälleen menisi. Niinkö? Niin, mutta Suomeen pääseekin helposti. Sen takia tämä ei ole mikään oikea ongelma. Pääseekö? Joo. Kyllä, Suomeen pääsee helposti. Sitten mä oon täysin samaa mieltä. Niin. Ja siis kun te edelleen puhuitte Jenkeistä, ja Jenkeissä sun on pakko olla hetken laiton maahanmuuttaja, jos sä haluat laillisesti tulla maahan. Okei. Sä rikot laki. Onko se sun mielestä oikein silloin? Totta kai. Sä et voi mitenkään tulla. Siinä järjestelmä on tehty Jenkeissä silleen, että sun on pakko tulla ensin maahan laittomana maahanmuuttajana. Se ei ole niin sanotusti rikollista, mutta silti laitonta. Ja näin ollen sun pitää hakea sitä laillista oleskelulupaa siellä Jenkeissä. Eli sun pitää mennä sinne eka laittomasti, jotta sä voit hakea niin kuin laillisesti sitä oleskelulupaa. Näin Jenkkien järjestelmä toimii. Ja näin ollen on tosi helppo, kun järjestelmä on tehty tämmöiseksi, on todella niin kuin helppoa sanoa kaikkia niin kuin laittomia maahanmuuttajia rikollisiksi, koska se on vaan yksinkertaisesti mahdotonta mennä niin kuin sen järjestelmän kautta. Sitä he ovat, kyllä. Mutta mua kiinnosti sun ajatuksen juoksu tosta, että jos Suomessa olisi sama homma, että tänne ei nyt ihan... Tai ylipäätänsä, jos Suomessa olisi, että tänne ei nyt ihan kaikki pääsisi tosta noin vaan. Mutta sitten joku kuitenkin tulisi. Mutta jos Suomessa olisi semmoinen juttu, että tänne ei mitenkään voi päästä 100% laillisesti, vaan sun pitää eka tulla laittomasti, jotta sä voit hakea sitä oleskelulupaa, niin totta kai on ok tulla laittomasti maahan. Silloin on ok rikkoa laki. Joo, kyllä. Sun mielestä tilanne... Okei, mennään siihen klassiseen esimerkkiin, että onko sun mielestä ok varastaa kaupasta, jos sun on pakko? Jos sun on pakko? Ai siis jos vaikka lapset näkee nälkää. Niin, voiko sä käydä hakemaan K-Marketista vähän safkaa varastamassa? No siis jos sulla ei ole rahaa, niin totta kai mä sanoisin, että se on moraalisesti väärin, jos sä et tee sitä. Joo. Anteeksi, mutta kyllä. Tää on aika moista. Niin, mutta siis siinä vaiheessa, mä sanoisin, että se on siinä vaiheessa nimenomaan yhteiskunnan syy, että jonkun lapsiperhe niin kuin näkee nälkää, että ne ei ole saanut sosiaalitoimistosta apua. Se on niin kuin nimenomaan yhteiskunnan syy, jos on niin kuin tämmöinen. Siinä vaiheessa Suomi on niin kuin ansainnut kauppiaan vähän safkaa. Tilanteita niin kuin yleistyy. Siis sit viedään tuolla kauppiaan vaan safkaa tuolla. Hän sanoi, että hei, mä soitan pois. Et se on, siis joku ei ole pystynyt ruokkimaan lastaan, niin on ok sitten varastaa kauppiaalta. Siis ei sen mä en puhu siitä, että se dekriminalisoita tai laillistettaisiin. Me puhutaan siitä vaan, että mä en siinä vaiheessa tuomitse, mutta mä puhun siinä, että siinä vaiheessa yhteiskunnan valtion pitäisi tuoda ehdottomasti tukea sille köyhälle, ettei sen tarvitsisi varastaa. Ei tarvitsisi, niin, joo. Kyllä. No sä sanoit, että jos on pakko, sä itse sanoit, että jos on pakko varastaa, niin silloinhan on pakko varastaa. Mut eikö tämmöisiä tilanteita ollut Helsingissä jo? Minkälaisia? Eikö tästä puhe alkanut, kun oli aito tilanne ollut? Vai oliko se vaan, että joku oli puhunut tästä? Muistatko sä? En mä tiedä yhtään, mistä sä puhut. Joo, mäkään en muista, niin... Niin. Eipä sillä siis tämähän on niinku etiikkaa. Niinku, sehän on maailman niinku, kuuluisin etiikkakysymys, että onko väärin varastaa leipä, jotta voit ruokkia perhettä. Oikea kysymys on se, että onko väärin omia kaikki maailman leivät, jos kaikki muut näkee nälkää. Sehän on semmoinen niin sanottu etiikka. Mitä? Mun mielestä varastaminen missään tilanteessa on ok. Ei missään tilanteessa ok. Ei. Niin, saanko mä kertoa yhden tilanteen, missä mä oon varastunut ja mä koen, että se oli hyvä ja mä menin myöhemmin maksaa sen? No?
Mä olin mun kaverin kanssa, hänkin on siis nyt taipas lataamaan, kuuluuko vielä? Kuuluu. Mm-hmm. Tää näyttää jotain ihme outoja. Okei, nyt joo, tuohon tuli joku ihme, että loppuu 5 minuutin päässä, siis mun piti tehdä joku palapeli. Joo, palapeli. Joo, mutta siis mä olin siis mun kaverin kanssa kaupungilla, ja hänelläkin on siis diabetes, ja hänellä niin kuin verensokerit tippuu paljon aktiivisemmin alas, ja meillä ei ollut mitään hypoevästä, ja hänellä tippuu ne verensokerit, niin mä juoksin älkioskille, otin suklaapatukan ja pillimehun, sanon, että se oli hätätapaus, vein ne mun kaverille, ja sitten mä myöhemmin menin sinne takaisin ja maksoin ne. Mun mielestä siinä mä toimin moraalisesti ihan täysin oikein, vaikka mä rikoinkin siinä lakia. Et välttämättä, koska sä ilmoitit siitä, et sä mitään laki rikkonut, koska sä ilmoitit siitä, että tämä on hätätapaus. Odota, mulla tuli nyt se sama palapeli. Myyjä on varmasti ollut siinä tietoinen sitten, mikä on keissi ja odottanut siinä. Jos sä olisit siitä lähtenyt, kerta kaikki. Jos sä et olisi maksanut sitä, niin sittenhän se olisi täysin. Niin, mutta myyjähän oli siinä vaiheessa soittanut jo poliisit, kun mä menin takaisin. Minuutin päästä. Se oli soittanut jo poliisit. Mitä? Mutta tämä on ihan täysin eri asia kuin se, että sä varastat ruokaa sen takia, kun sulla ei ole rahaa ostaa sitä. Niin, tilanne on jos kysymys on pakko, eli toisin sanoen elämästä ja kuolemasta, jos sun lapset kuolee nälkään. Et sä mitään varastanut? Mitä? Et sä varastanut mitään? Totta kai varastin. Maksoin vasta myöhemmin, mutta eikä mä varastin. Et sä varastanut mitään? Mitä poliisi sanoi? Varastitko sä? Sille myyjällä olisi ollut oikeus antaa mulle polettikielto siihen älkiosken, koska se oli laitonta, mitä mä tein. Mutta silti mä tulin hyvittämään sen mun teon. Syyllistytkö varkauteen? Niin sitten vasta myöhemmin maksoin sen takaisin. Syyllistytkö varkauteen? Kyllä. Poliisin mielestä, mitä sulla kävi sitten? Siis ei mitään, siis myyjä siis antoi sen anteeksi ja silleen, mutta se myyjä sanoi jotain, että olisi pitänyt selittää paljon enemmän ja olisi pitänyt nimenomaan maksaa se tuote ennen kuin olisi sitä vienyt minnekään. Mä vaan otin sen ja lähdin kalkuun ja sitten myöhemmin tulin maksamaan sen. Vähän niin kuin varkaan? Ei, koska myyjä sanoi, että okei, tulee ensi kerralla maksamaan se eka. Eli sä et syyllistynyt varkauteen? Mitä? Sä et syyllistynyt varkauteen, todennäköisesti poliisinkaan mielestä. Ei vaan, mä syyllistyin varkauteen, siitä vaan ei tehty rikosilmoitusta, koska se katsottiin, että okei, saat tämän kerran. Et sä näe, mitä eri asia tää on kuin se. Vähän niin kuin sä voit jos mä lyön jotain tyyppiä, en halua tietenkään lyödä, jos mä lyön jotain tyyppiä ja se tyyppi ei tee sitä rikosilmoitusta ja antaa anteeksi, mä silti on lyönyt tyyppejä ja mä oon syyllistynyt pahoinpitelyyn, vaikka se ei tee sitä rikosilmoitusta ja sanoo, että okei, saat tämän kerran anteeksi. Se oli silti pahoinpitely. Vaikka mä sen jälkeen pyydän anteeksi ja annan vaikka jääpussia ja näin päin pois, se oli silti pahoinpitely, kun mä löin sitä. Ja tämän esimerkin avulla sä yrität nyt selittää sen, että on ok köyhän perheen varastaa. Siinä vaiheessa mä syyttäisin valtiota siitä, että se on antanut jonkun perheen näkeä nälkää. Okei. Okay. Mä näkisin, että se on moraalisesti väärin, jos sä et varasta tommosissa tilanteissa niin kuin sitä leipää, jota sä voit ruokkia sun lapset. Mä näkisin, että se on moraalisesti väärin, jos sä et varasta. Mutta mä näkisin, että valtio on tehnyt aika paskan työtä ylipäätään siinä, että se ei ole niin kuin... Mitä? Mutta kuka määrittää sen, että missä kohtaa on pakko? En mä tiedä. Sä itse kysyit tilanteen, missä on pakko. Sä itse sanoit, että jos on pakko varastaa, onko... Sulla on niin vahva mielipide tästä kuitenkin. Mitä? Sulla on niin vahva mielipide tästä, että on ok, jos on nälkään näkevä perhe, niin sen äidin vaikka varastaa ruokaa tai isän. Mutta kuka se määrittää siinä kohtaa, että sun on pakko? Miten me pystytään ikinä? Ei me pystytä kanssa ymmärrät, että me ei voida toimia niin, koska aina voi olla mahdollisuuksia vaikka kerätä pulloja sen verran, että saa ruokaa. Onko se käytetty? Mistä sä voit tietää siinä kohtaa? Tai siinä on miljoona asiaa ennen sitä.
Ja tämän takia mä en puhu siitä, että me dekriminalisoitaisiin tai laillistettaisiin se näpistäminen. Mä puhun siitä, että mä vaan en itse tuomitse sitä rikollista toimintaa, jos se on siinä joissakin tilanteissa niin kuin pakollista. Mutta mä ehdottomasti olen sitä mieltä, että pitäisi ohjata ne niin kuin sosiaalituen pariin, vaikka niin kuin diakoniatyöhön tai ruokajonoihin, mihin tahansa, missä ne ei ole välttämättä tietoisia. Mutta mä en silti lähde tuomitsemaan, että ne on nyt moraalisesti hirviöitä, jos ne lähtee varastamaan nälkäänsä. Okei. Pitäisikö tätä äitiä silloin rangaista, jos hän on varastanut? Tässä siis riippuu, koska siis se on myös tosi yleistä, että ne, jotka on niinku näpistänyt, niin sen jälkeen, jos ne on vaikka istunut vähän aikaa, ne voi myöhemmin paljon paremmin, koska Suomessa niinku nimenomaan tuomiot keskittyy enemmän nimenomaan siihen kuntoutukseen, siihen, että saadaan niinku nimenomaan sitä apua, eikä niinkään rangaistukseen, tosi kuin jossain Jenkeissä. Niin voi olla hyvin, että niinku, totta kai se poliisille ilmoittaminen voisi olla tosi hyödyllistä sille äitille, jos se niinku, poliisit ohjaa ne todennäköisesti myös niinku, sosiaalituen pariin, tai jos antaa niinku, vaikka, en mä tiedä, sakkouhan siitä, että hae apua tai sit saat sakon. Onko tämä äiti rikollinen, jos hän varastaa? Kyllä. Eli mitä rikolliselle pitäisi tehdä? Pitäisikö rikollista siinä rangaista? Mitä? Rangaista ennemmin nimenomaan kuntouttaa. Okei, eli sä varastat ja sit sä menet kuntoutukseen. Joo, siis niin kuin mä näkisin sen, että jos joku tekee rikoksen, niin yhteiskunnan ei pitäisi puhua sitä, että sä aiheutit tämän verran kärsimystä, jota nyt sunkin pitää kärsiä, vaan enemmän silleen, että sä aiheutit kärsimystä, nyt pitää tehdä huoli, että sä et tee sitä uudestaan, ja näin ollen, jos kyseessä oli nimenomaan se huono rahatilanne, niin kuin nimenomaan ilmoitetaan, niin kuin ohjataan se sosiaalityöhön ja näin päin pois. Okei, no niin. Niin ja kun mä en edelleenkään puhu siitä, että se olisi laillista tai dekriminalisointu, vaan siitä, että mä en itse vaan henkilökohtaisesti tuomitse. Vaikka se saattaisi olla laillista. Sä itse sanoit, että tilanteessa, jossa on pakko, mikä se tilanne on, missä on pakko, en minä tiedä, mutta itse sanoit pakko. Jes, olisiko jotain vielä vai? Mulle ei ainakaan tule mieleen. Mikäköhän olisi? Siis niin kuin voi olla, että on niin kuin mulla paljon muitakin niin kuin aiheita, mitä mut voidaan pitää joskus myöhemminkin live, joskus ehkä pikkasen aikaisemmin, kun nyt on vähän myöhä ja molempia vähän väsyttää, niin voitaisiin ehkä... Joku heitti Afrikan täällä. Oliko se rasistinen peli? Mun mielestä on turha käydä... Mun mielestä, vastaan ihan just, mutta mun mielestä on turha käydä keskustelu siitä, että onko se rasistinen tai kolonialistinen peli. Mun mielestä puhutaan siitä, että onko se rasismi ja kolonialismi siinä haitallista ja pitäisikö se niin kuin bännätä päiväkodeista. Mun mielestä se ei ole haitallinen päiväkodeissa, mutta mun mielestä se silti kuvaa kolonialismia määritelmällisesti. Mitä on kolonialismi? No ei. Nimenomaan sitä, että menee valkoiset esimerkiksi sinne Afrikkaan ja varastelee ja tuolta pois sieltä tavaraa. Näin. No se on nyt esimerkki kolonialismista, mutta me tiedetään, että kolonialismi on esimerkiksi sitä, että sä maksat esimerkiksi maa-alueesta. Esimerkiksi se, mitä Kiina on tehnyt Afrikassa, on sitä, että ne on sanonut, että hei, antakaa meille luonnonvaroja, niin me rakennetaan teille taloja. Sehän on määritelmällisesti kolonialismia niin kuin miehitystä, mutta silti niin kuin, siinä on hyväksi käytetty sitä tilannetta, siinä on hyväksi käytetty sitä geopoliittista tilannetta, että Afrikan mailla ei välttämättä ole mahdollisuutta niin kuin kieltäytyä semmoisesta sopimuksesta. Kolonialismi on myös sitä, että varastetaan väkivalloin, mutta se on myös sitä, että maksetaan maa-alueesta, mitä Afrikan tähdessä tehdään. Afrikan tähdessä ei ole väkivaltaista kolonialismia niin kuin suoraan, vaan enemmän sitä, että maksetaan niistä maa-alueista ja löydetään täten se Afrikan tähti ja viedään se Afrikan tähti niihin kahteen kaupunkiin, jotka on niin kuin eurooppalaisten omistamia kaupunkeja. Näin ollen Afrikan tähti määritelmällisesti kuvaa kolonialismia, mutta kysymys ei ole enemmän se, että onko se kolonialistinen peli, vaan enemmän se, että onko se kolonialismi haitallista, että pitäisikö se bännätä päiväkodeista. Mun mielestä sillä ei ole mitään väliä. Mun mielestä siinä ei ole mitään haittaa, että se on päiväkodeista viety, eikä siinä ole mun mielestä mitään haittaa, jos se päiväkodeissa on se Afrikan tähti silleen
ei se ole mitenkään niin iso asia, mutta kolonialismi se silti kuvaa ehdottomasti. Mikä Afrikan Mitä sä näet? ongelma? Mitä? Miten se kuvaa kolonialismia? Sen takia, koska se on tehty ensinnäkin Suomessa, eli todennäköisesti peliä pelaa nimenomaan suomalaiset. Kaikki niin kuin, hahmot, mitä näkyy siellä kartalla, on niin kuin, karikatyylejä niin kuin, nimenomaan afrikkalaisista heimoista. Nähdään, että siellä on nimenomaan niin kuin, sysimustia ihmisiä niin kuin, keihäitten ja hameitten. Kyllä. Mitä? Niin kuin siellä on. Niin kuin on. Niin, ja sitten että ne lähtöpaikat on nimenomaan niitä kaupunkeja, Kairo ja sitten se toinen, en muista mikä se toinen oli, jotka on historiallisesti eurooppalaisten hallussa olevia kaupunkeja, ja näin ollen me valkoiset seikkaillaan siellä ja hyödynnetään niiden luonnon varoja. Eikö se huomaa, että se on kaikki sun mielikuvituksesta? Mulla on niin? ihan erilainen. On. Se on vaan peli, missä lukee kaupunkien nimet ja me heitään noppaa ja mennään etsimään timantteja. Mistä me vielä maksetaan. Mä en näistä niin, kolonialismi. Kaikki noi... Kolonialismi on mistä massarit teki siitä ongelman, on heidän mielikuvituksen kautta tehtyjä. Koska se peli ei itsessään selitä sitä tarinaa. Niin se on mielikuvituksen kautta. Kolonialismi on myös sitä, että miksi se on tehty Afrikasta se peli? Mitä? Koska Afrikka on mielenkiintoinen. Niin, vai olisiko sen, koska Afrikkaa on kolonialisoitu niin kuin historiallisesti? Se on tehty 50-luvulla. Tai sitten se on mielenkiintoinen. Afrikka on mielenkiintoinen. Afrikka on mielenkiintoinen, okay. Sen takia se on tehty. Siellä on leijonia ja simpansseja ja virtahepoja ja sitten siellä on ihmisiä keihäitten kanssa ja se on mielenkiintoinen, eksoottinen. Se on sen takia tehty. Kyllähän Australiakin on eksoottinen, mutta siitä ei ole tehty samanlaista peliä. Minkä takia? Tähti. Sulla pätkäs vähän, sano koulussa. Australian tähti. Ihan ok. Niin, mutta miksei siitä ole tehty semmoista? En tiedä, koska varmaan kysy siltä tekijät. Sitä on varmaan kiinnostanut Afrikkaa enemmän. Se on hienomman muotoinen. En tiedä. Mutta te vaan päätitte, että se on tehty tämän takia. Onko te kysynyt sen tekijät? Miksette? Miksi sä kiihyt niin paljon tämmöisestä aiheesta? Mä oon yhtään kiihtynyt. Sä koetat ääntä. Anteeksi. Ei mitään. Miksi te päätitte, että se syy, minkä takia tämä peli on tehty, on tämä? Mihin te perustatte sen? Ei me puhuta sitä syystä, me puhutaan siitä, että mitä se peli selkeästi kuvaa, ja se kuvaa selkeästi kolonialismia. Ei se todellakaan selkeästi kuvaa. No todellakin selkeästi kuvaa. Yhtäkkiä vaan joku yksi idiootti päätti, että tämä on ongelma, jolloin kaikki muut idiootit, hei se on muuten ongelma. Mutta suurin osa ei pidä sitä ongelmana. Niin miksi me kuunneltaisiin niitä... Joo, kerro vaan. Mä en puhu siitä, että se on automaattisesti ongelma. Mä puhun siitä, että se kuvaa kolonialismia. Kysymys on siitä, että mä en ole ollenkaan sitä mieltä, että se on... Okei, millä tavalla se ei kuvaa? Käy mitä on kolonialismi? Ei silloin väliä, mutta me muut pelaamme sitä sen takia, koska se Afrikka-tähti on hauska ja se on kiinnostava maa ja that's it. Miksi te mietitte kaiken aina noin? Kaikki liittyy jollain tavalla rotuun tai sortamiseen tai sukupuoliin tai seksuaalisuuteen. Ei, kun se on vaan peli, mitä me pelataan. Ei ketään muu ei ikinä miettinyt sitä näin ennen tätä juttua. Sitten ei puhuttu sanallakaan. Kunnes yksi idiootti saa idiotin ajatuksen, jolloin muut idiotit yhtyy siihen. Ja siitä tulee aina joku purkaus. Ja näin se on toiminut. Mihin te perustatte sen, että se kuvaa kolonialismia? Koska siihen, mikä teidän mielikuvitus. Koska ne 2 kaupunkia, mistä lähdetään ja mihin Afrikan tähti viedään takaisin, on niitä kaupunkeja, mitkä on eurooppalaisten hallussa olevia. Esimerkiksi siihen. Eli niitä kaupunkeja ei saa käyttää siinä pelissä tällä. Kolonialismi on määritelmällisesti sitä että niin kuin maksetaan myös maa-alueista ja hyödynnetään niitä luonnonvaroja.
Missä siinä lukee, että tämä on nyt kolonialismi? Olisiko pitänyt eri kaupungit valita, niin ok teille? No sitten se ainakin olisi kuvannut paljon vähemmän. Mitä? Itse olisi ainakin ollut paljon vähemmän kolonialistinen peli. Jos olisi ollut vaikka... Mitä? Teidän mielestä? Onko tuo ihan mielikuvitusta? Kai sä itsekin ymmärrät sen, että toi ei perustu yhtään mihinkään. Ai ei edes esimerkiksi historiaa, mitä historiallisesti valkoiset on tehnyt Afrikalle. Ei kukaan mieti sitä, kun ne pelaa Afrikan tähteen. Ei välttämättä mietikään, koska Afrikan tähti on tehnyt just sen, että tämä kolonialistinen seikkailu on ihan normaali, hauska seikkailu. Joo, kyllä. Niin. Niin. Sen takia sitä pelataan. Se on hauska peli Afrikasta. Kunnes tuli joku idiootti ja sanoi, että ei, mutta tämä eikä ole. Siis niinku sä oot tosi tunteellinen, ja huomaatko? Kyllä. Kyllä. Ui, soi. Olisiko ollut vielä jotain aiheita? Heittäkää kommentteihin. Onko tunteellisuus huono asia? Ai niin, Haisuli. Onko se nyt rasistinen? Sama idiootti teki tämän. Haisuli. Voidaan sanoa nimi Pakodio. Haisuli. En mä tiedä. On Haisuli sun mielestä rasistinen? Ei. Ei. Samaa mieltä. Tai en mä niinku ole nähnyt mitään syytä, minkä takia se olisi rasistinen. Voi olla, että on väärässä. Kunnes Pakodio kertoo, että miksi se on rasistinen, niin onko se sitten rasistinen. Vähän niin kuin Afrikan tähti, että sä varmaan ikinä nähnyt, että se olisi rasistinen, kunnes joku kertoo, että hetkinen, siinä saattaa olla jotain. Ei, kyllä mä oon niin kuin siitä yläasteelta lähtien, kun mä ymmärsin, mitä kolonialismi on, niin kyllä mä näen, että joo, Afrikka kuvaa kyllä sitä, vaikka mä en osannut silloin sitä sanoiksi pukea. Eli Afrikka kuvaa sitä. Eikö me voida tehdä mitään Afrikassa sitten? Miksi te mietitte aina tuommoista? Hei, mun piti kysyä sulta tää. Mitä mieltä sä oot tosta Muumilaakson tarinoiden alkuperäisestä suomidubista? Ei mitään haju. Oot sä kattonut Muumeja? Ole. Tiesit sä, että Tiuhti ja Viuti on naimisissa oleva lesbopari eikä sisaruksia? Vähän niin kuin, koska sehän on se, mitä kirjoissa lukee. Se on se, mitä alkuperäisessä Japanin dubissa niin kuin kerrottiin, että mä oon Tiuhti, tässä on mun vaima Viuti. Mutta Suomi-dubissa se jätettiin kertomatta ja sanottiin vaan, että mä oon Tiuhti ja tää on Viuhti. Ja näin ollen aika monet oletti, että ne on niin kuin sisaruksia, koska niillä on samanlainen nimi. Mikä alkuperäinen Japanin dubbi? Mikä on siis Muumilaakson tarinoita, se animaatiosarja on japanilainen animaatiosarja. Alkuperäinen kieli on japanin kieli. Kannattaa katsoa muuten japaniksi, se on muuten tosi hyviä ääninäyttelijöitä ja siinä niinku, sitten suomiduppille tulee niinku tosi moneen. Esimerkiksi Noidan nimihan on Clarice, mutta se ei tule missään vaiheessa suomidupissa, siellä kutsutaan vaan Noidaksi. Ihan niinku ihan vaan niinku... Mitä Tuve sanoo Tiuhtista ja Viuhtista? Mitä Tuve sanoo siitä? Tuve Jansson on kirjoittanut kirjoja, missä Tiuhti ja Viuhti on kirjaimellisesti naimisissa oleva pariskunta. Tuve Jansson on niin sanottu gay icon. Se on niin kuin hyvin tunnettu siitä, että Tuve Janssollakin oli niin kuin, homosuhteita, lesbosuhteita siis. Okei. Tämä on semmoinen juttu, vähän niin kuin se Mölön sukupuoli. Mölköhän on nainen, mutta silti niin kuin, jos joitain asioita ei tehdä selväksi, niin tosi monet on olettanut, että Mölkö on mies, ja tosi monet on olettanut, että Tiuhti ja Viuhti on sisaruksia, vaikka ne on oikeasti naimisissa oleva pariskunta. Mä en ole kyllä miettinyt mitään sukupuolta Mörön kohdalla. Ei välttämättä kaikki olekaan. Kaikkea sitä oppii.
Kyllä. Joo. Mutta hei, siis jos tulee jotain aiheita vielä joskus myöhemmin, niin voidaan pitää uudestaan liveä. Joo, jengi heittää vielä. Jengi halusi Sydney Parkkumainosta. Mä en tiedä, kuinka tietoinen saat siitä. Hirveästi siitä heitään. Ylipainosta haluttaisiin puhua. Siitä mä voin aina puhua. Se on niin iso ongelma jo. Hei, jos lihava ihminen istuu vielä 2 paikkaa lentokoneessa, pitääkö se maksaa niistä molemmista? En mä tiedä. En ole miettinyt. No mieti. No siis pitääkö tällä hetkellä toinen poski toisen paikan ja toinen poski toisen, niin pitääkö se maksaa sitä? Joo. En mä tiedä. Siis jos sä viet 2 paikkaa sun kehollasi bussista, Joo. niin pitääkö sun maksaa lipusta? Pitää maksaa. Vaikka, siis tällä hetkellä se varmaan onkin niin. Mä en tiedä, mitä se itse asiassa on. Mä en tiedä. Mä en itse asiassa usko, että se on niin. Jos se on sillä tavalla, että sun ei tarvii maksaa siitä toisesta paikasta, niin en mä näe syytä muuttaa sitä. Mutta jos on silleen, että sun pitää maksaa tällä hetkellä, niin en mä näe kyllä mitään isoa syytä muuttaa sitäkään. Aha. Okei. Täällä on aiheita paljon. Mä oon niin väsynyt, mä en pysty keskittymään. Mun mielestä voidaan jättää tähän. Jos on tulee mieleen vielä jotain, niin... Joo, siis mäkin on oikeasti tosi väsynyt, varsinkin kun mulla on aamulla ADHD-lääkkeet loppu, niin mä oon ihan niinku... Joo. Eiköhän lopeta tähän. Kiitoksia sulle paljon. Joo, tää oli kiva live. Otetaan joskus uudestaan. Mikä se nainen oli? Mitä? Mikä on nainen? Nainen tarkoittaa sukupuolta, jolta yhteiskunta odottaa feminiinisiä piirteitä. Ja ihminen, ja se mikä tekee ihmisestä nainen on, jos ihminen kokee olevansa nainen. Eli nainen on vain sellainen, joka on feminiininen vai? Ei vaan, nainen on sukupuoli, jolta yhteiskunta odottaa feminiinisiä piirteitä. Sen naisen ei välttämättä tarvitse niin kuin mennä niiden feminiinisten odotuksien mukaan, mutta se silti hyväksyy sen, että yhteiskunta odottaa niitä. Esimerkiksi mä hyväksyn miehenä sen, että mä hyväksyn miehenä sen, että niin kun, tai mä tiedostan sen, että yhteiskunta odottaa multa tiettyjä maskuliinisia piirteitä, ja mä niin kun menen joihinkin niistä, mutta joihinkin en. Mä menen niihin, joihin mä haluan mennä. Eli niin? Nainen on vain kasa odotuksia. Kyllä. Tai siis mä sanoisin, että nainen on sukupuoli, johon liittyy feminiinisiä odotuksia. Se on sun määritelmä naisesta. Se on, kun sä sanot nainen, niin se on tämä. Siis jos puhutaan naisista, niin puhutaan yleensä ihmisistä, ja ihmisestä tekee naisen nimenomaan, että jos hän kokee olevansa nainen, näin ollen, jos mä puhun naisista, niin mä yleensä viittaan ihmisiin, jotka kokee olevansa naisia, eli toisaalta kokee olevansa sitä sukupuolta, joilta yhteiskunta odottaa niitä piirteitä. Mitä? Eli nainen, eli hän kokee silloin olevansa sitä sukupuolta, jolla on kasa odotuksia. Joo, kasa feminiinisiä odotuksia, kyllä. Eli... Okei. Tää on uusi määritelmä, mutta mennään tällä sitten. Eli nainen on vain sellainen. Se on odotuksia. Joo, vaikka, miksei. Oliko sulla vielä jotain? Ei, joo. Se on ihan siinä mun puolesta. Hyvä. Loistavaa. Hyvää yötä. Hyvää illan jatkoa. Jes. Samoin sinne. Ciao, ciao. Moi. Mistä mä saan sitten? Tuolta. Dodi.
No tää on kyllä ennätysmäärä katsojia, mitä mulla on niinku ikinä ollut livessä. Siis vitsi mä olin paljon väsyneempi kuin mitä mä luulin. Siis